No niin, tässä on hallin lämmitystä menossa. Näin pakkasilla. Ottaa vähän lujaa, että lämpenee, mutta kyllä se siitä, kun ihan puita tämmösiä pesähän ja maa hyviä polttoainetta. Palaa mukavasti, kun nakkoo pesähän. Vähän vielä, kun saa vieläkin muutama sitten näitä hyviä lauan palasia sinne vaan. Onhan niitä kakko siinä vielä on, niin panhan nyt metsi sieltä menee. Ui. No niin. Tuolla lailla. Se lämpenee. Pikku hiljaa siinä. Käytähän samu. Oi, jotain hyviä. Ja se on suun savu vahansa. Ota tuo pönttö. No vettä mä saan pöntössä. No niin. Nyt se pöyry on. Niin niin. No niin. Joo. Tuota niin. No, tällä puolella ei ole valoja laitettu, kun tässä ei tehdä mitään, mutta tässä tuota niin tämä on tuolla yläkerrassa ensiksi tuota niin ja tuohon jo saatu kanne paikalle tuohon moottoripyörähän tuohonkin, että saa sitä pikkuhiljaa siinä ruveta koepolokeheen. Niinkö tuolla on patonta mopua. Ja täälläköhän me täällä ylähällä. Täälläpä täällä nyt ensiksi. Niin. Pukkaapa valo. Niin, niin. Vata valo. Niin. Jaha, johtaja meni omalle paikalle siinä makoilehen nyt. Niin, niin tämmönen tästä katosta tuli. En tiedä, jonkunlainen se nuo on tämmönen, mikä se nuo on, mutta ihan hyvältähän tuo näyttää. Aivan kohtuullisesti onnistui, ei siinä mitään. Ja viime videolla, kun oli se kysymys, että mistä nämä pellit oli, niin yksi ainakin oli oikea arvaus. Ne on vanhoja merimerkkejä nämä. Kun ne niinkö mun mielestä ne on niinkö tämmösiä merkkejä, mitkä on niinkö väylämerkkeiksi sanotaan, niin ne on semmosesta vanhoja väylämerkkejä. Ne on väylämerkkejä vanhoja, että ne meni nyt tämmöseen käyttöön, että ne on nähnyt paljon merielämää ja nyt ne näkee tämmöstä elämää täällä hallilla tupakin sovua sun muuta. Kahtopa, meillä on täällä urakoitsijakin paikalla. No niin. No niin, mitäs? Onko levyt mennyt seinähän? Seinät on vinoja, levyt on suoria, ei mitään ongelmaa. No sehän on hyvällä malli silloin, kun jotakin vinossa kuitenkin. No. Minkä näköinen siitä on tullut? Tuolla ylähän tuo se on tehnyt tuonne tehty ja tuota niin. Mä saan touhutaanhan. Joo. Täällä se on tehnyt tuota niin. Tänne tehdään kirjokseen värkä tähän, että saadaan se nyt tehtyä tuokin seinä. Saadaan sekin tehtyä siihen ja nämä täältä valaamisiksi. Pikku hiljaa. Ja tuota niin. Kyllä he siihen pikkuhiljaa tulee, kun se heijähän vain hissun kissummin. Nui se napsahti poikaa polovehen, kun leikkasi levyn vinoho siinä. Seinä on vinoho. Sehän tää tehdä levykin silloin kienohon, eihän siinä on vaihtoehto, että varjo. Näin se menee, näin se menee.
Passaako se siihen? No sehän meni. Tuo kun timpuri tekee, kato. Mitenkä? Näytä, lopsahtiko paikalle heti niin kuin mummua polovet? Se ei tarvii ruuesta. Ei, sehän pysyy siinä. Sehän on heti niin kuin heitetty siihen. Joo, hyvä tuli, ei siinä mitään. Kyllä se siihen. Juu, sehän menee heti niin kuin vanhaa ihmiseen tämän levyyn. Kato, eikö tämä ole ei, se pysyy siinä. Hait teippiä tuosta, teepatahan se siihen. Joo, on näitä. Miten muuten? Urakoit siellä? Ei mitään, tilipäivä ootellessa. Mikä? Niin, niin just. Ei mitään. Pitääkö mun lukunen maksaa palakkaakin? Joo, ei. Mä otetaan ruoja. No joo, ei tässä oikein paljon muutaa pidetty tekee he. Tekee he nyt, että tuota niin, varmaan loppuviikosta tehdään taas sitten jotakin. Niin, niin, käyhän mä tuolla vielä ulkona kasvassa reaktoria huikseen, kun on vähän pakkanen roikkanut sen. Mukavia. Tämä on vähän vilipossa ollut tämä keli, että on oikein tähän vihkiä, että se on molemmat jumpin näänsä. Alusta, että tuota niin. Vähänkin minusta jäänsä vaikeaa lehe. On se vähän jäänsä, mutta kyllä se siitä, kun tämä nyt pian aurinko lämmittää. Niin se on tämäkin. Sama homma, mutta jos se keskiviikolle lämpeni, niin se ei saisi tuota. Keskiviikolle saisi tuota niin. Taisi keskiviikolle tuota vehkehet liikkeelle, että täällä on kyllä hommaa. Tässä on vähän puitakin lisää hallille ja vähän joka puolelle, että tuota niin. Niin, niin. Hyvin se palaa tuo. Niin, niin. No kyllä täällä vain kylmä on. Kylmä on tuota niin. Kylmä on tuota niin näinä aikoina, että vähän turha viliponerupia ole he ulkotöihin ainakin, että jos tuota niin tässä ulkona tehdään, niin kyllä ei täällä pysty oikein tekemään mitään. Että tuolla hallissa nyt pystyy pikkusen jotakin neulohon, mutta se on vain tämmöistä rapsimista tämä homma nyt. Kyllä tämä tulee konevideoitakin, kun edetään, että tuota, niin, kalustua saadaan liikkeelle, kun vain kelit suo, niin sitten tuota, niin, edetään värkkäähän siitä. Kahtoppa, johtajakin tuli siihen puhuttelemaan oikein niin kunnialla. Joo, mutta puita pitää ruveta tekemään ja täällä on monenlaista ohjelmaa, kun kevät tulee, niin. No savu tulee hyvin piipusta, ei siinä sen kummempaa. No niin, no ei siinä sen kummempaa, tuota niin. Lopetellaan tältä päivältä. Katsotaan loppuviikosta, varmaan tulee vielä yksi ohjelma, kun keretähän tuota niin. Että saadaan tuota vain noita konehia tuosta liikkuu, että ne saadaan pyöriä ja saadaan noita puita sun muuta värkkäähän. Tuolla on paljon hommaa, niin kuvatahan sitten lisää. No niin, terve ja moi!